Tervetuloa tutustumaan Takuu-säätiöön. Takuu-säätiö on valtakunnallinen sosiaalialan järjestö. Teemme töitä sen eteen, että jokaisella olisi mahdollisuus saada oma taloutensa haltuun. Vastaamme ihmisten taloudellisiin huoliin puhelimessa ja chatissa. Keskustelut ovat luottamuksellisia ja yhteyttä voi ottaa nimettömästi. Meiltä voi hakea takausta velkojen järjestelylainaan tai pientä lainaa yllättäviin kuluihin, kuten hammaslääkärilaskuun. Järjestämme maksuttomia koulutuksia sosiaali- ja terveysalan ammattilaisille. Koulutukset antavat valmiuksia ottaa raha-asiat puheeksi ja keinoja tukea talousvaikeuksissa olevia ihmisiä. Kehittämistyö on työmme keskiössä. Kehitämme yhdessä muiden järjestöjen ja toimijoiden kanssa esimerkiksi taloudenhallinnan välineitä. Hankkeissamme kehitetään ratkaisuja rahapelaamisesta aiheutuviin taloudellisiin haittoihin ja maahanmuuttajien taloustaitojen vahvistamiseen. Kehitämme myös ryhmämuotoista ja luontolähtöistä talousneuvontaa ja viemme taloustaitoja työpaikoille. Ota meihin rohkeasti yhteyttä, tutustu verkkosivuihimme ja seuraa meitä somessa.